Tervetuloa Gimaran kahvitauolle ja tänään meillä on aiheena nyt 2 viikkoa on terveys ja hyvinvointi ja tänään puhutaan ihosta. Ihosta. Se on aika tärkeä asia nyt kun aurinko paistaa, voi olla, että meidän täytyy vähän suojella ihoa. Mutta mä kysyn vaikka Anatoli sinulta ensin, eli laitankin tämän näin, niin mä pääsen tuonne paremmin kirjoittamaan. Kerrotko mulle vähän, mitä sä tiedät ihosta? No ihosta tiedän, että se on suurin elin, meidän elin, ja se suojaa kaikki muut elimet ulkohäiriöistä. Joo. Joo. Ja jokaisella on iho, edes eläimellä on iho, niin kuin ihmisilläkin. Mikä se eläimen ihon nimi on? Eläimen nimi? Eläimen iho. Se ei ole iho. Ei ole iho. Aha, mitä se on? Se on nahka. Ai jaa, kyllä. Joo. Se on sama kuin nahkatakki tai jotakin muuta. Siis vain nahkatakki. Jäänyt. Joo, joo. Joo, eläimellä on nahka. Mä kirjoitan, näkyykö teille tuo teksti, onko se tarpeeksi iso? Joo, tarpeeksi. Joo. Joo, ja sä kerroitkin, että mikä merkitys iholla on, ja mun kysymys, kenellä on iho, niin se on juuri tuo, että ihmisellä on iho, mutta eläimellä on nahka. Joo. Joo. Hyvä. Kiitos, kiitos Anatoli. Mavlon, moi. Moi. Tervetuloa mukaan. Mitä sä ajattelet, että jos ihmisellä on hyvä iho tai huono iho, mitä se tekee ihmiselle? Kysymys, mitä huono iho aiheuttaa, mitä huono iho tekee tai hyvä iho? Joo, hyvä iho. En tiedä. Jos ihmisellä on hyvä iho, onko hän iloinen? Iho, eli ei ole rikki iho. Mitä se tekee? Onko ihminen terve tai iloinen, tyytyväinen? Iloinen. Ihminen on, voi sanoa, iloinen, terve, tyytyväinen. Mutta jos iho on rikki? Rikki, se on... Se on niinku huono, on probleema ihossa. Probleema, joo. Niin. Onko kipua tai... Ei probleema. Sinä ajattelet, että ihminen ei ole probleema. Joo. Hyvä. Mä kirjoitan tähän, ei ole iso probleema. Mutta voi olla, hän on vähän surullinen. Tai joskus voi olla myös ihan sairas. Aha. Joo, joskus. No hyvä. Kiitos Mavlon. Pavel, mä kysyn sinulta seuraavaksi. Pavel. Kyllä. Joo. Nyt tässä... Tämä kuva on vähän pieni, mutta mä otan isommaksi. Niin tiedätkö, mikä tämä on, jos ihossa on tällainen tumma paikka? Se on pisäimiä. Tämä on pisäimiä. Hei, joo, tässä kuvassa on pisäimä. Tässä kuvassa on pisäimä. Kyllä.
Joo. Onko sinulla pisama? Ei. Joo. Kun aurinko paistaa, voi olla tulee pisamia. Joo. Jos aurinko paistaa, minulla on pisamia. Kyllä. Mä kirjoitan tähän. Jos aurinko paistaa, mulla on pisamia. Joo. Kyllä. Mutta jos on yksi ruskea? Mä hautan. Se on luomi. Luomi. Joo, luomi. Mm. Joo, onko sinulla luomi? Siellä. Kyllä, minulla on kolme luomit. Joo. Luomia. Kyllä. Joo. On kolme luomea. Normaalisti se ei ole probleema, mutta jos tulee tosi iso, jos kasvaa, niin sitten voi olla, että voi leikata pois, mutta normaalisti. Normaalisti. Niin. Minulla on kolme normaalisti luomea. Joo. Joo, se on. Ja ne on usein sellainen persoonallinen juttu. No sitten, Pavel, iho voi olla, Suomessa monella ihmisellä on aika valkoinen iho, ja sitten iho voi olla, millainen iho voi olla? Minkä värinen iho voi olla? Valkoinen iho. Joo. Minulla on valkoinen iho. Joo. Vaalea, joo. Joo, joo. Tai mikä on sitten vastakohta, opposite, vastakohta? Vaalea. Vaalea. Tumma. Kyllä, tumma. Iho tumma. Voi olla vaalea, iho voi olla tumma. Joo. Kyllä. Voi olla erilaisia ihoja ja myös lisää katsotaan. Kiitos, Pavel. Mä kysyn seuraavaksi. Elena, mitä sä ajattelet? Mitkä asiat, Elena, vaikuttaa ihoon? Joo, mitkä asiat muuttavat ihoa? Voi olla ruoka. Kyllä. Tai vettä. Kyllä. Ihon täytyy olla kostea. Joo. Joo. Vitamiinit mä kirjoitan tänne. No, voita. Ahaa, voi. Niin kuin rasvat. Kyllä. Eläimet. Voi olla allergia. Totta, joo, totta. Lääkettä. Kyllä, lääkkeet. Oho, mitäs mä kirjoitan? Joo, mitkä vielä? No varmasti myös se, millainen psyykkinen terveys on, että jos on iloinen, nukkuu hyvin. Ja... No hoitaa. Joo. Tästä on voimistella. Kyllä. Tai... No suihkussa... Puhtaus, joo, aivan totta. Kyllä, joo, puhtaus. Joo. Että pesee ihoa, hoitaa sitä, kyllä. Joo. Käytätkö sä, Elena, jotakin ihorasvoja, jotakin voiteita? No joskus. Joo. Jos on kuiva iho, minä laitan rasvoja. Joo.
Jos on kuiva iho. Myös minä käytän, en paljon, mutta jos on kuiva iho, niin sitten käytän myös rasvoja. Täytyy voi olla ottaa aurinko, laittaa rasvan. Joo, aivan niin. Suojutus voi olla. Kyllä, joo. Eli oikeastaan mulla taisi ollakin täällä tässä. Me voidaankin puhua tästä seuraavaksi. Hyvä, kiitos Elena. Kiitos. Nyt mä kysyn Sonia sinulta. Joo. Otatko sä aurinkoa? Oletko auringossa? Rakastatko? Joo, minä rakastan ottaa aurinkoa. Joo. Ja minä tykkään ottaa aurinkoa. Joo. Mä tykkään ottaa aurinkoa. Tai voit sanoa, mä rakastan ottaa aurinkoa. Se on ihan hyvä. Joo. Rusketutko sä helposti? Ruskea? Joo, eli aurinko paistaa ja sitten iho muuttuu ruskeaksi. Se on ruskettua. Rusketutko sä? Okei. Okay. Rusketutko sinä helposti? Jos aurinko paistaa, olet auringossa, onko sinun iho ruskea sitten? Minä olen iho ruskea. Joo. Eli sitten voi sanoa, että iho on ruskea, mutta tulee vielä lisää tumma iho. Joo, ruskettua. No, suojaatko sinä? Laitatko? Mulla on tässä rasva. Laitatko rasvaa iholle? Okei. Suojaatko? Do you protect your skin when you go to sun? Suojaatko? Suojaatko ihoa? Joo, kyllä. Minä suojaat. Hyvä. Minä suojaan. Suojaan. Okay. Joo. Se on viisasta. Koska? Näkyykö Sonia, tässä on yksi kuva. Aurinko paistaa ja sitten iho. Se on kipeä. Ai, palaa. Iho palaa. Palaako sinun iho joskus? Liian paljon aurinkoa. Joo. Palaako sinun iho ja paljon? Joo. Palaa, koska se on kipeä. Se on kipeä, painful. Se on kipeä, jos tosi paljon aurinkoa tulee. Minä en pala helposti. Ei helposti tule tänne. Okay. Joo, tässä on aurinko paistaa. Rannalla. Otan aurinko. Niin, rannalla. Tykkäätkö mennä rannalle, jos on paljon ihmisiä? Minä tykkään käydä rannalla. Aha. Tykkään kävellä rannalla, joo. Rannalla usein vähän tuulee, se on ihan kiva. Hyvä, kiitos Sonia. Mennään vähän takaisin päin ja sitten mä kysyn Valentina. Joo, paikalla. Joo, hyvä. No, sitten mä kysyisin sinulta vähän sanoja. Mitä sä voit tehdä iholle? Mitä voi tehdä? Meillä on kaikilla iho, mutta mitä sille voi tehdä? No, jos sinulla on kalpea iho ja sinä haluaisin mennä ottaa aurinkoa, sitten tarvit ottaa voi lihalle, laittaa voita lihalle. Kyllä. Täytyy ottaa voidetta iholle, tai mä sanoisin sen niin, että täytyy voidella
iho. Joo, täytyy voidella iho. Tai voit sanoa, että laittaa voidetta. Joo. Koska sitten iho voi palaa. Mun pojalla on tosi kalpea iho ja joka kerta, kun hän ottaa aurinkoa, sitten hänellä on iho palaa. Joo. Nyt hän on tiedä se sama ja hän ottaa aurinkoa puoli tuntia ensimmäisen kertaan. Joo, vähän ja sitten vähän lisää. Joo, aamulla vai illalla? Ei voi päivällä, koska se on tosi kuuma ja iho on palaa nopeasti. Kyllä. Mitä muuta voi tehdä iholle? No se on sanoa, että tarvitsee hoitaa, tarvitsee peseä. Onko se sinä haluaisin? Ja tarvitsee liikuntaa ja urheilua. Joo, mutta mä tarkoitan nyt ihan konkreettista sellaista, että esimerkiksi tässä on kissa, niin mitä mä teen? Mitä mä teen kissan iholle? Ei voi sanoa. En voi sanoa. En tiedä se sanoa. Silittää. Joo. Kyllä, silittää. Voin silittää lasta, tukkaa, ihoa, kissaa. Voin silittää. Ja sitten tässä on siili. Ja toi siili, se sitä kutittaa. Se tekee näin. Niin mitä se tekee? Ihostua. Se on ihostunut. Ihostua. Kutittaa ja ihostua. Joo, se ei ole ihostua, mutta se on rapsuttaa. Mä voin rapsuttaa. Rapsutatko sä joskus miestä tai lasta tai itseäsi? Joo, kyllä. Joskus. Joo. Kun kutittaa, iho voi olla, että mä haluan vähän kutittaa tai rapsuttaa sitä ihoa. Joo. Ja sitten tässä on kaksi kättä, on mummo ja lapsi. Niin mitä sä voit tehdä iholle? Vain tämä, vähän näin. Mitä sä teet? Voi sanoa venäjäksi. Okei. Tämä oli sitten hyvä, koska nämä ovat uusia sanoja. Voin silittää. Joo, kyllä. Kuinka teet? Joo, kyllä voi silittää ja koskettaa. Koskettaa. Oliko tuttu sana koskettaa? Kyllä. Niin, koskea tai koskettaa. Voi olla, mä en selitä hyvin. No sit Valentina vielä yksi. Tämä. Mitä sä voit tehdä? Joo. Tämä on vaikea kysyä. Puristaa. Puristaa. Käytkö sä joskus hierojalla? Menetkö hieroja? Joo. Voi puristaa tai sitten voi hieroa. Massage. Hieroa. Niin, voi puristaa tai hieroa. Joo, siinä iholle voi rapsuttaa, voi kutittaa, voi silittää, voi puristaa, voi koskettaa iholle. Joo. Okei, hyvä. Kiitos. Kiitos Valentina. Sitten mä kysyn seuraavaksi Vikiltä. Viki, onks sulla hyvä iho? Onko sulla hyvä iho? No mun mielestä minulla on ihan tavallinen iho. Joo. Tavallinen tai normaali iho. Eli ei
ei ole kuiva tai ei ole tosi rasvainen, on normaali iho. Ei ole kuiva, ei rasvainen, ei koskettava, vai mikä olisi se sana? Olisiko kostea vai? En tiedä. Tarkoitan, että jos helposti erilaiset asiat vaikuttavat iholle, ei saa laita mitä vaan. Olisiko se herkkä, sensitiivinen? Kyllä. Joo, herkkä. Ei ole tosi herkkä. Joo. No, nyt kysymys sinulle. Miten sä hoidat sun ihoa? Mitä sä teet? No, minä pesen mun ihoa aamuisin ja iltaisin. Ja minulla on se saippu. Ihan hyvä saippu. Hyvä saippu, erityinen saippu. pH-taso. Joo. Sä voit sanoa, että laadukas. Mm-hmm. Laadukas saippua. Joo. Kyllä. Sitten minä laitan joka päivä rasvata. Joo. Mä rasvaan, se on ihan ok. Joo, ja joskus minä teen naamioita myös. Mm-hmm, joo. Puhdistusnaamioita. Joo. Joo, mä kirjoitan, toi on hyvä sana, puhdistusnaamioita, sellainen maski, niin kuin tässä kuvassa on. Onko samannäköinen? Myös minä käyn saunassa. Ai niin, totta, sauna on varmasti. Käyn saunassa. Se sauna lisää sitä aineenvaihduntaa. Tiedätkö, mikä on aineenvaihdunta? En. Se on se homeostasis, että kaikki liikkuu. Se on niin kuin... Okei. Minä ajattelin, että se puhdistaa hyvin. Se puhdistaa, niin. Ihoni. Kyllä, se puhdistaa tosi hyvin. No, sit yksi kysymys vielä. Mitä iholle tapahtuu, kun ihmisestä tulee vanha? Se vanhenee. No okei, iho vanhenee. Mikäs tässä on norsu? Niin norsun iho on tällainen... Se kuivatta. Joo, iho kuivuu. Ja jos on täällä, minulla on täällä silmien ja tuolla on tällaisia. Mitä ne on? En mä tiedä, rypis. Hyvä. Joo. Kuivuu ja rypistyy. Eli tällä norsulla on monta ryppyä. Mm-hmm. Sillä on monta ryppyä. Yksi ryppy ja iho on ryppyinen. Iho on ryppyinen. Okei. Okay. Selvä. Onko sulla tatuointeja? Ei ole. Joo, se on piirros. Tatuointi on piirros. Ja sitten, mitä se on, jos on esimerkiksi joku metalli nenässä tai vatsassa? Tai... Tarkoitatko piercing? Ehkä. Sellainen, mulla on vain korvassa, mutta tiedätkö, mitä ne ovat? Ne ovat myös iholla. Lävistys. Ne ovat muotia nyt tällä hetkellä. Tatuointi ja lävistys. Voi olla nenässä rengas tai voi olla poskessa tai suussa tai monessa paikassa. Lävistys. Haluaisitko? En. Minulla ei ole tatuointia eikä lävistyksiä. Joo. Ne voi olla, että ei ole kiva sitten, kun ihminen vanhenee, että ne ei ehkä ole kivan näköisiä enää sitten. Mutta joskus on tosi kauniita. Hyvä, kiitos. Mä luulen, että mennään eteenpäin. Ja mä kysyn, siellä on Haifa mukana. Moi Haifa. Moi. Tervetuloa mukaan. En ole tavannut sinua, mutta mä kysyn Haifa sinulta, millaisia ihoja on? Mitä erilaisia ihoja voi olla? Tässä on vähän sanoja.
Millainen iho sinulla on? Mulla on tämänlinen ihoa. Mm-hmm. Joo, normaali. Ja, mutta joskus mulla on, en tiedä, jos on painiket. Onko se näppylä? Joo, kyllä. Joo, näppylä. Joskus on näppylä. Mä luulen, kaikilla meillä on joskus näppylä. Joo. Joo. Esimerkiksi tässä on, se on Finni-nimi. Voi olla näppylä, mutta voi olla toisen tyyppinen näppylä myös. Joo. Hyvä. Muistatko, tässä on tällainen vanha nainen. Muistatko millainen? Joo, ryppyinen. Kyllä. Mm-hmm. Joo. Hänellä on ryppyinen iho ja ehkä minkä värinen iho? Onko vaalea vai tumma? Vähän tummaa. Joo, vähän tumma. Joo. Joo, ei tosi tumma, mutta vähän tumma ja ryppyinen. No, tässä on nainen ja hänellä on näppylöitä. Millainen iho hänellä on? Vaalea ihon. Joo. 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 Vähän sairas iho. Se on vähän, siinä on vähän. Joo, jos on näppylä. Joo. Niin. Voi sanoa näppyläinen tai voi sanoa, että akne. Hänellä on joo, akne. Akne. Mm. Voi sanoa, että hänellä on finnejä. Hänellä on finnejä. Ne ei ole kivoja. No, tässä on mies ja on paljon. Mitä? Millainen iho? Hänellä on paljon hiukset. Joo. Voi olla, että hänellä on paljon hiuksia myös. Hänellä on paljon karvoja. Karvoja. Eli hän on karvainen. Hiukset on suomeksi vain päässä. Mm-hmm. Joo. Karvainen. Hän on karvainen. No sitten tässä on eläin, sarvikuono. Hänellä joskus iho voi olla tosi ohut, tosi pieni iho, mutta sarvikuonolla on millainen iho? Mä en tiedä. No Anatoli auttaa tuolla, se on paksu. Joo, se on paksu iho. Ja vielä yksi kuva. Tässä on vauva ja mä ajattelen, että tällä vauvalla on vähän kipeät jalat. Millaiset jalat, millainen iho tällä vauvalla on? Onko se punainen tai? On punainen, joo. Joo. Punainen ja ei ole. Rokot, onko se? Joo. Joo, hänellä on niinku, voi sanoa, että tosi kuiva. Kuiva. Joo. Joskus jalat kesällä ainakin, jos kävelet. Mä kirjoitan tähän paljain jaloin. Iho on kuiva. Iho on kuiva. Joo. Hyvä, kiitos Haifa. Ja kiitos. Sitten mä kysyn vielä yhden kysymyksen. Meillä alkaa olla puoli tuntia jo mennyt. Me ollaan puhuttu monta sanaa, mutta katsotaas vaikka Anatoli. Mitä sä teet, Anatoli, jos, tai mitä sä sanot, jos sulla on akne tai finni tai näppylä naamassa? Kenellä mä sanon? Sä sanot vaikka mulle. Sä oot vähän harmittaa. Ai niin, jos mua harmittaa. Mm. No niin, taas pari näppylä tuli esiin. Joo. Pitäisi hoita sitä heti, koska jos ei hoita, voi tulla vielä enemmän. Ja hyvä käyttää, jos vain pari näppylä. Sitten ehkä ostaa kaupasta joku puhdistus kasvojen puhdistusaineetta. Joo. Joo. Ja lukee siellä niin kuin ohjelma, miten sitä voisi käydä.
käyttöohjeet. Pitää katsoa käyttöohjeet. Joo, yleensä sitä pari kertaa päivässä. Joo, käyttöohjeet. Joo. Joo, ehkä näin. Kyllä, joo. Voi aina, ei. Joo. Mitä siellä käytetään? Ja jos muuta voi sanoa. No, yleensä en sano kelkan, jos mulla on näppäläinen, mutta... Joo, sä yrität vaan vähän peittää. Joo, kyllä, varmaan. Joo, joo. Ei huomaa. Joo, se on aina. Me yritämme, emme ehkä halua aktiivisesti puhua siitä. No hei, otetaan, kiitos Anatoli, otetaan vielä yksi. Tässä on yksi aika tärkeä tänään. Sonja. Joo. Hikoiletko sä usein? Tuleeko vettä täältä ja täältä? Hikoiletko sä? Tai nyt, jos on kuuma. Tuleeko hiki? Onko tuttu sana? Joo, minä hikoile usein, koska Suomi on kylmässä, ei kuuma paljon. Mutta joo, minä hikoile. Joskus. Joo, mutta mä hikoilen joskus, kyllä. Ja menetkö sä saunaan joskus? Jaa, minä tykkään saunaa. Joo, saunassa. Jaa, minä tykkään. Joo, hikoile saunassa. Kyllä, joo. Ja joo, nyt... ja mutta hikoile liikuntaa. Joo, hikoilen kun liikun. Esimerkiksi juoksetko sä? Joo. Joo. Kyllä. Ja laita ruoka. Joo, hikoi. Voi sanoa, että... Mulla on hiki, kun mä laitan ruokaa. Ja mun liikun. Joo. Selvä. Hyvä. Kiitos Sonja ja kiitos ihan kaikki. Tosi mukava teitä oli monta tänään paikalla. Ja nyt mä laitan... tämän rekordin pikkuhiljaa kiinni, mutta toivotan teille oikein hyvää sunnuntaipäivän jatkoa ja ehkä tästä asiasta voidaan jatkaa keskustelua myös myöhemmin. Kiitos paljon, kun olitte mukana. Kiitos. Kiitos. Mukavaa päivää. Kiitos. Moi moi. Moi moi.